Eli mun nimi on Janne Fredman ja mennään tähän hankalaan haasteeseen nyt suoraan asiaan. Mutta ensin lyhyesti esittely, niin taloushallintoliitto voisin tiivistää, että on Suomalaisen taloushallinnon ja sen palveluntarjoajan edunvalvonta. Eli meidän jäsenistössä on tilitoimisto ja yritysten talousosastoja sekä julkishallinnon taloushallintopalvelun tarjoajia. Ja koitetaan niin kuin nimenomaan keskittyä taloushallinnon prosessien ja järjestelmien ja yleensä taloushallinnon tuottajien toimintaedellytysten kehittämiseen. Itestä lyhyesti, niin olen ollut siis keksimässä ja kehittämässä verkkolaskua viime vuosituhannella jo aikaa ennen Harri Korhosta ja Pirjo Ilolaa, eli todellakin niin kuin dinosaurusten aikaan. Sitten sen jälkeen olen 20 vuotta ollut kehittämässä laskutus- ja taloushallintojärjestelmiä erilaisissa suurimmissa ja pienemmissä suomalaisissa IT-firmoissa. Myös harrastelen tuonne kirjanpitolainsäädännön puolelle, olen tuolla kirjanpitolautakunnan menetelmäohjetyöryhmien sihteerinä tuossa 3 vuosikymmenellä ja sitten kirjoittelen näistä taloushallinnon menetelmistä, tietosuojasta ja soppareista ja vastaavista ja neuvon myös sit meidän jäseniä ja tämän tyyppistä hommaa. Tämä on, niin kuin, tämä Alvi-asia sopii ikävä kyllä tähän kuin nyrkki silmään. Tuossa desimaalista muutama sana ensin. Sitten käydään tuota projektia muuten lyhyesti läpi. Eli me ollaan Tieken Timo Simellin kanssa tehty yhdessä teitä tutkimuksia tässä toimittajille järjestetty keskustelutilaisuuksia myös heille. Voisin sanoa myös vähän niin kuin tämmöisiä terapia- ja vertaistukitilaisuuksia tästä aikataulusta johtuen. Kesäkuussa kyselyyn vastasi 46 ohjelmistotoimittajaa. Siinä oli ihan mikroista suurimpiin pääsääntöisesti laskutusohjelmien kanssa järjestelmien ja taloushallinto-ohjelmistojen toimittajia vastasi tähän meidän kyselyyn. Silloin 30 pinnaa ilmoitti, että ohjelmistossa ei ole vielä valmiutta ja näin, mutta se pääsääntöisesti tehdään. Nämä, jotka vastas 46, oli tämmöisiä pääsääntöisesti isoja tunnettuja aktiivisia nimiä, jotka toiminta pyörii ja ohjelmisto on ylläpidossa ja jopa kehityksessä. Mutta sehän tässä on huolestuttavaa, että meillä on Suomessa satoja lastuohjelmistotoimittajia, joiden valmiudessa me oikeasti ei tiedetä kootusti. Toivottavasti heidän asiakkaat tietää ja en toivottavasti itse tietää, mutta se kokonaiskuva on hähmäinen, sitä ei oikeastaan ole. Tieken Timohan pitää niin kuin tämmöistä apukirjanpitoa suomalaisista ohjelmistoista nimenomaan tätä Finvoice Steps 3.0-valmiutta varten, niin se antaa kuvaa, että niitä on kuitenkin siellä, Timo, eikö sulla ole melkein 300 listoilla siellä, niin paljonhan niitä on, ja sitten on paljon tämmöisiä hyvin pieniä räätälöityjä järjestelmä tekeviä, joista ei välttämättä ole mitään tietoa. Ja Timo teki tässä juuri ihan tuoreen seurantakyselyn, joka kertoi sinällään, että edistys on tapahtunut, siellä oli parisenkymmentä pinnaa enää vastanneessa, jolla tätä ei ollut, mutta sieltä kävi myös ilmi, että kaikki ei tätä välttämättä lainkaan toteutettu ainakaan kaikkiin moduleihin tai versioihin tai osajärjestelmiin, ja osat selvästi sanoo, että niitä ei kyllä 1.9. toimiteta. Sinällään nämä suomalaisten tilitysten PK-yritysten käyttämät taloushallinto-ohjelmistot, niiden tilanne on hyvä, nehän tietysti niiden leipälaji on tehdä kaikki, mitä lainsäätäjä keksii niin ajallaan, niin näin, mutta se haaste on nimenomaan nämä ERPit ja laskutusjärjestelmät, jotka hyvin paljon useammin on toimialakohtaisesti räätälöityjä ja jopa yritykselle suoraan teetettyjä. Satoa mun ja Timon järjestämästä keskustelutilaisuudesta ohjelmistotaloille, niin siellä oli hyvää keskustelua. Kaksi asiaa nousi erityisesti esiin. Sehän on kiva, jos on täysin räätälöimätön pilvipalveluohjelmisto, ja sitten kun se ohjelmistotoimittaja saa sen tehtyä testattua tämän desimaalle alvin, niin sitten vaan räpsästään uudet versiot, ne on kaikilla simsomalla viime, mutta sitten kun on tämmöisiä on-site tai on-premises periaatteella pyöriviä ohjelmistoja omissa tai palveluntarjoajan konesaleissa hyvin usein räätälöintejä, niin kyllä se silloin toukokesäkuussa oli jo ilmeistä, että aika vaikea näitä on niin kuin laajalle joukolle asiakkaita toimittaa ja ottaa käyttöön, tai ainakaan kattavasti testata. Ja se suurin haaste on niin kuin ehkä integraatio tässä, eli melkein koko luokasta riippumatta, niin yrityksellä on käytössään useampia ohjelmistoja, jotka saattaa olla vielä eri toimittajilta, ja tietysti tämä järjestelmäkokonaisuus on toimittava kaikki järjestelmiin ja integraatioihin ja vielä testattava. Ja tämä oli semmoinen, mikä ongelmaksi ja haasteeksi nosti esiin myös ne esimerkiksi kirjanpitoimistotoimittajat, joilla jo alun alkaenkin on ollut mahdollisuus vaikka desimaalimuotoiseen alviin, niin ne oli huolissaan siitä, että heidän järjestelmiin on
kymmeniltä eri omistustoimittajilta liittymiä, ja he ei välttämättä esimerkiksi vanhempien liittymien osalta edes tiedä, ketkä kaikki niitä on toteuttanut, niin tämä kokonaisuus oli, nostettiin haasteeksi. Kyllä tuossa niin kuin nimenomaan nyt tässä Timon tuoreessa kyselytutkimuksessa kävi myös ilmi, että tässä ihan tuoreessa elokuun tutkimuksessa, että liittymiä sieltä nostettiin esiin ja kerrottiin, että ne on kyllä tehty, mutta ei niitä oikein kunnolla ehditty testaamaan, että täsmäyttäminen tässä tietysti yrityksissä nyt sitten korostuu. Näin. Ja sitten on kyllä siis sellaisia ohjelmistoja, joita ei enää aktiivisesti ylläpidetä. Niitähän on voitu käyttää, ne on monesti varsin tarpeeseensa sopivia. Ja noista elokuun kyselytutkimuksen vastauksessa kävi ilmi, että siellä ei kyllä kaikkiin moduleihin tai versioihin tai muihin vastaaviin tätä tehdä. Eli on varsin kiireellisesti, jos tämä tieto on tullut elokuussa, niin mennä sitten ohjelmistokauppiaan luo ostamaan. Ostettua voi ehkä ehtiä, mutta tuskin käyttöön ottaa. Eli jos hän on havahtunut elokuussa, niin haastavaahan se on. Tietenkin mä luulen, että teillä on tässä kuulijoissa on isompia yrityksiä edustajia, niin te olette kyllä vastuullisesti kartoittanut tämän jo ennen juhannusta varmaan, ja tiedätte tilanteen, mutta pienillä yrityksillä mä tiedän, että moni vielä ihmettelee, että mitä se oma ohjelmistotoimittaja tekee, jolloin tietysti niin kuin näille PK-yrityksille, mikroyrityksille, että viimeistään nyt sitten, jos sit omasta ohjelmistotoimesta ei kuulunut mitään, niin luuri käteen ja soittamaan, ja sitten tietysti huolissaan täytyy olla, ja melko todennäköisesti odotuskin se, että mitään tulee, jos ei ole mitään vielä kuulunut. Sikäli tässä Alvi-asiassa monesti tämmöinen mikroyritys on itse asiassa paremmassa asemassa kuin suuryritys, että kuitenkin semmoinen mikroyritys ehkä tämmöisen täysin vakionmuotoisen pilvipalveluohjelmiston pystyy hyvinkin ripeästi, jos tahtotila on kova, niin ottaa käyttöön, mutta tämä keskisuuri yritys tuskin saa erppiä käyttöön itselleen viikossa eikä edes kuussa, että tämä on niin kuin PK-yrityksille vielä mahdollista hoitaa tämä asia rivakammin. Sitten tässä muutama johtopäätöksiä, jotka on erityisesti suunnattu niin kuin mikroyrityksille. En näitä pidä realistisina niin kuin keskisuurelle ja suuremmalle, mutta haluan kuitenkin näitä tuoda esiin. Eli koska kuitenkaan niin kuin laskuttaminen ei ole juridisesti mahdollista tai ainakaan lainmukaista, jos siellä laskulla voi lukea vain 24 tai 25 tai 26, niin sitten on se riski, että joudutaan lykkäämään laskutusta, kunnes nämä tarvittavat ohjelmistomuutokset saatu käyttöön, eli saatu käyttöön hivenen myöhässä omalta ohjelmistotoimittajalta desimaalin alvit, tai sitten saatu käyttöön uusi ohjelmisto, jossa oma ohjelmistotoimittaja ei tee sitä. Tämä on tietysti riski yrityksen rahoitustilanteelle ja myös tietysti verokertymälle jossain määrin. Ja sitten muutama tämmöinen hätäratkaisu tuossa kollegoiden kanssa ollaan mietitty nimenomaan mikroyrityksiä varten. Tämä tilannehan on tullut syliin jo itse asiassa heinäkuussa ja varsinkin elokuussa. Siellä on vaikka joku maanrakennusfirma tai insitoimisto, joka laskuttaa urakoita maksuposteen ennakkomaksulaskuilla. Niin siellähän on 30-45 päivän maksuaikaa, mitä nämä suuryritykset vaatii, niin siellä sitten tietysti eräpäivät on jo pitkään ollut 1.9. jälkeen, eli olisi pitänyt saada sitä 25,5. Ja näin tietenkin olisi hienoa, jos tapauskohtaisesti voisi näissä tapauksissa sopia, että se asiakas maksaakin jo ennen syyskuun alkua, mutta kun nämä tuppaa käyttää näitä pienyrityksiä pankkeinaan nämä suurimmat yritykset, niin tämä tietysti voi olla vähän hankalaa lähteä lakkikourasta. Sitten tietysti syyskuun alussa tämä koskee kaikkia yrityksiä, joiden laskutusta kassajärjestelmä ei käsittele tätä desimaalia. Ja silloin pääsee miettimään seuraavia asioita, että mikä on meidän kassatilanne, että onko mahdollista saada rahoitusta, kuinka pitkän laskutusviiveen se meidän yritys kestää. Sitten, että mikä on meidän laskutusvolyymi, onko paljon pieniä laskuja vai muutama iso. Ja näin, onko meillä käteis- vai korttimyyntiä kuluttajille, sehän on luksusta, jossa laskutat, koska silloin sä voit periaatteessa kuitenkin, niin kuin, jos kassa kestää, niin viivästyt tästä laskutusta, mutta jos sä oot parturikampaaja tai baarinpitäjä, niin sä tuskin voit sanoa, että hei, että lukasit maksamaan vaikka parin viikon päästä, kun mulla on kassajärjestelmä kunnossa, vaan se pitää saada heti, niin tässä sitten tämmöisiä hätäratkaisuja. Olen koettunut miettiä myös nämä niin kuin harrastuksen on tämä kirjanpitolaki ja sen menetelmäsäännökset, niin koettanut miettiä myös sen kannalta nämä, ja tässä nyt olisi muutama tämmöinen
Meillä on syyskuun alkupuolella kassajärjestelmä, joka tuottaa vaan tällä vanhalla kannalla näitä kuitteja, niin antaa sen tuottaa niitä kuitteja, tai hyvin radikaalia, mitä mä tässä esitän. Sitten kirjataan kirjanpitoon kuitenkin 2,5 mukaisesti, jolloin arvonlisäveron käsittely kirjanpidossa menee ihan oikein. Tässä tietysti yritys ottaa pikkasen takkiinsa, jos se myy sen tuotteen tai palvelun edelleen satkulla, niin kuin se ennenkin myydyn, niin se maksaa sitä 1,5 pinnaa sitten enemmän valtiolle, mutta se voi olla kuitenkin parempi kuin olla myymättä mitään. Eli jos viedään manuaalisesti kassajärjestelmän myyntiraporteista kirjanpitoon, niin sitten kirjataan suoraan tämä 25,5, tai jos viedään liittymän kautta sinne 24, niin oikeastaan sitten myynnistä arvonlisäverovelkaan. Tällaista se voisi tehdä. Ja sitten kirjaukselle selitetekstiä, ja kun näitä kuitenkaan kirjanpitoon yleensä ei kirjata noiden kuittien perusteella, vaan tämän myyntiraportin perusteella, niin sinne sitten vaikka vielä selitetekstiä sinne rapsalle. Tälleen tämän saisi musta kirjanpitoon ihan elegantisti ja aistikkaasti vietyä. Se, mikä tässä tietysti on huomattava, että tämä kuitti ei ole arvonlisäverolain tai tässä tapauksessa ehkä enemmänkin lain kuitin tarjoamisvelvollisuudesta käteiskaupassa mukana, ja siinä on väärä informaatio. Sitten jos ajattelee toiset kuluttaja-asiakkaita, niin saa tapa olla, että ne ei ole tästä ainakaan huomaa, että ei ole kiinnostunut. Ja sitten yritysasiakkaille, jotka tarvii näitä kirjanpitoon ja valveutunut kuluttaja-asiakkaille, voidaan sitten tehdä kuitti manuaalisesti paperille. Tämäkin on ihan sitten ok. Verohallintohan tässä eilen on tullut ulos tai tulee tänään, mä en tiedä tarkkaan ajan, kun mä en ehtinyt eilen katsoa, sanoo myös selkeästi, että sinällään pitää olla oikein tämä informaatio, mutta niitä voi sitten käsin korjailla. Ja näinhän se niin kuin kirjanpitolain mukaan on. Tositteessa on keskeistä sen sisältö. Sitten laskuista, niin tämmöistä mä miettisin, näin mä itse tekisin, kun mä oon 10 vuotta tekemässä erilaisille B2B-firmoille RP-laskutuksia, niin, jotka on siis erillisjärjestelmiä ja liittymistä viedään kirjanpitojärjestelmään, niin tällaista tekisin. Varsinkin jos on niin kuin semmoinen firma, jolla on vaikka tämmöistä pientä laskua paljon ja vaan muutamia isoja laskuja tai pelkästään muutama iso lasku, niin tämä on ihan realistista, ei tietenkään suuryritykselle. Eli tehdään sieltä laskutusjärjestelmästä ihan normaalisti tuolla 24 kannalla. Ei lähetetä verkkolaskuna, ei siirretä taloushallintoon. Tehdään sitten, jos olisi kaseva ihminen, niin ottaa sen PDF-ksi ja siinä vähän korjaalis. Minä kun en ole kaseva, niin tekisin Wordillä. Ja tämä sitten se oikea kirjanpidollinen lasku, jonka myös asiakkaalle toimitettaisiin paperilla tai sähköpostilla. Sitten voi miettiä, että onko se sama laskunumero ja maksuviite kuin sillä 24% laskulla vai tehdäänkö edelleen laskunumerosarja, toi on sitten nyanssi. Nämä sitten tilitoimistolle omalle talousosastolle kirjanpitoa arkistointia varten. Ja vaikka tämä on sinällään kaikki täysin lainmukaista, niin voisin laittaa tuonne kirjanpitolain 2 luvun 7 a pykälän mukaiseen luettelon kirjanpidosta aineistosta lyhyesti tästä menettelystä ja sen syistä. Ja sinällään tämä toiminnan laskutusjärjestelmän raportillahan menee ihan oikein asiakasprojektihenkilöstö, liiketoiminta-alue, kannattavuudet, koska järjestelmän raportti perustuu nettolukuihin. Tälleen tämä voisi tehdä. No sitten toinen juttu, jos on tämmöinen integroitu, tai siis taloushallintojärjestelmä, kokonaisuus, kirjanpito, palkat, myyntilaskun käsittely, laskutus, niin siinähän sitten käytännössä se kaikki on samaa kantaa siellä yhteydessä toisissa, niin jos tällaisella tekee laskua, niin pitää sitä järjestelmän ominaisuuksilla kikkailla, niin itse voisin yrittää tollaista, että tekisin laskun tuoterivi nollaverokannalla, tekisin ylimääräisen laskuriviin, jonka sisältönä on arvonlisävero 25,5%, ja sitten esittäisin selitärivillä veron perusteen tuossa vielä selkeästi, koska tuosta laskut järjestelmän tuottamassa laskusta, se ei käy ilmi, että se on erheellinen. Ja nyt kun, jos katsotte tihrustattuna pientä tekstiä tuosta, niin siinä on 2 asiaa väärin oikeastaan vaan. Siinä on toi tuoterivien konsultointin kokouspöytäkirjat, alveprosentti ihan erheellisesti 0, ja sitten toi veroton arvo yhteensä tuossa on niin kuin väärin laskettu, kun tietenkin se laskee sitä alvia tuoterivillä mukaan tuohon, niin asianmukainen selitetteksti, missä on kerrottu, miksi tämä on näin, ja kerrotaan, että noi arvot ei ole voimassa ja annetaan ne oikeat arvot, niin tämmöinen se voisi olla sitten. Ja tämäkin tietysti on sellaista, mikä suuremman yrityksen volyymilla ei liene mahdollista, mutta mikroyrityksellä voi olla.
että sehän kuitenkin niin kuin tuntuisi kohtuuttomalta ajaa yritystä kassakriisiin sen takia, että haluaa toimia kaikin tavoin niin kuin virheellisesti ja normaalisti, niin mun mielestä kassakriisi tässä kuitenkin on huonompi vaihtoehto kuin se, että vähän niin kuin taiteilee ja kikkailee. Se, mikä tässä on tietysti haasteena, tässä jälkimmäisessäkin mallissa niin nämä laskut pitäisi varmaan tehdä PDF- tai paperina, koska eurooppalaisen standardin mukainen verkkolasku ei mä ainakaan osaisi tehdä alvikoodeja oikein tällä tavalla, ja jos osaisinkin, niin varmaan joka tapauksessa menisi väärin vastaanottajalla. Eli tässä pitäisi varmaan tehdä manuaalilasku ja muutenkin käsitellä tämä menettely myyjän ja ostajan välillä keskustellen. Ja tämä on tietysti semmoinen vähän mindset-ongelma, että te talousalan ammattilaiset kuitenkin olette niin äärimmäisen niin kuin pykäläuskovaisia ja konventioihin taipuvaisia, että mutta sanoisin näin, että nyt on luovien ratkaisu aika, jos vaihtoehto on kassakriisi. Ja kyllä mun mielestä, jos tämmöiset kikkailulaskut hyvin selittää, niin mielestäni se täyttää myös alvilain 209 e-vaatimus, kun siinä on kerrottu, mitkä tiedot ei ole voimassa ja mitkä on ne oikeat tiedot, niin kyllä sen pitäisi olla ihan oikein. Kirjanpitolain mukaan se ainakin on, mutta uskoisin myös, että verotarkastaja noin hyväksyy, kun selitteet on kunnossa. Tämmöisiä. Ja sitten muutama sana vielä ihan nopeasti tässä arvonlisäveron korotuksen projektista. Nyt on tietysti vähän myöhäistä lähteä tässä opastamaan, koska jos näitä nyt lähtee miettimään, on myöhässä, mutta muutama ajatus kuitenkin tässä muutamassa minuutissa. Se, mikä tässä on, niin kuin, kun mä olen tästä vahdunut, niin joku voi kysyä, että onhan näitä ennenkin osattu 2010 ja 2013, että niin tässä on muutama eri juttu. Että jonnet ei tiedä eikä osaa, ja tasa-arvo myöskään ei jonnat, eli tarkoitan tässä niin kuin nuorisoa. Siinä on kuitenkin 11 vuotta tuosta edellisestä, ja mä oon 2010-2013 työkseni opastanut asiakkaitani tässä asiassa, mutta en mä muistanut tätä asiaa, kun mä lähdin tätä miettimään, että mitä entisten kollegojen kanssa yhdessä pähkäiltiin, ja muistojen pulevardilla koitettiin löytää, mitä tässä tehtiin, niin tästä on niin kuin pirusti aikaa. Mutta sitten tämmöisiä juttuja, mitkä on niinku ihan vielä hankalampia, niin ennen muinoin, jos ajattelee vaikka tilitoimistoja, niin siellä oli käytössä joku Econet tai Tikon tai Westerine ja yksi ohjelmisto, ja sillä se tehtiin kaikki. Nyt ihan tavallisessa tilitoimistossa niitä voi olla 5 tai 6 ohjelmistoa käytössä, kun on menty vaikka asiakkaan mukaan eri ohjelmistoihin. Paljon enemmän osattava, ja ennen kaikkea integraatioita on paljon enemmän, eli ei ole enää sitä, että osataan se tietty ohjelmisto, vaan pitää hallita alvit näissä kokonaisuuksissa, jotka tyypillisesti on laskutus, kirjanpito, matkalaskut, palkat, kirjanpito tai suurimmassa yrityksessä matkalaskut suoraan kirjanpitoon ja maksatukseen, kassajärjestelmä, kirjanpito, kirjanpidosta projektihallintaa, vaikka insitoimisto, mainostoimisto, alihintaostot edelleen laskutusta varten, miten siellä alvit, niitä otetaan bruttoliittymistä ja kaikkea tällaista pitäisi tässä sitten hallita. Mun mielestä selkeä projekti on pitänyt olla pystyssä jo isommassa firmassa, isommassa tilitoimistossa, että saadaan se substanssiosaaminen ja eri ohjelmistojen ja integraatioiden tuntijat yhteen pöytään näitä miettimään. Et sehän me ollaan pidetty näitä alvikoulutuksia tuossa Salomaan Petrin kanssa, joka on tämmöinen huomattava alviasiantuntija, niin tässä on se haaste, että jotta tämä osaa, niin pitää osata substanssi hyvin, mutta pitää osata myös, miten se taiteellaan käytännössä omaan, kuhunkin omaan järjestelmään ja integroituun kokonaisuuteen. Et tässä ei niin pelkällä substanssilla pärjää, mutta ei myöskään pärjää sillä, että jos on pelkästään ohjelmistot eikä substanssia. Eli ehkä semmoinen tärkeä asia, että etukäteen, ja tätä on vielä mahdollista tehdä, niin kannattaa katsoa, tuossa on linkeissä meidän tilisanomien tähtäkäsittelyyn kirjoituksia, tässä linkkejä, ne on kaikki odottu maksumurin takaa pois, ei vaan mitään kirjautumista, on siis maksusta luettavissa, niin siellä kannattaa esimerkiksi katsoa nämä Petri Salomaan artikkelit, missä on eri tilanteita, niin erilaisissa liiketoiminnossa tulee ihan eri, olit se sitten niin kuin vähittäiskauppa, ravintolalla yritys tai vaikka pitkiä projekteja tai insitoimisto, niin sulla on ihan eri tilanteet hallittava siellä, niin katsoa niin oman liiketoiminnan tilanteet etukäteen, mitä siellä voi tulla ja miettiä, miten ne ratkaistaan. Tai se ehkä semmoinen tärkeä, että tätä voi hyvinkin miettiä sivuvuoden vielä etukäteen. Monia asioita ohjelmistoissa. Mennäänkö vanha-aikaisesti tileille vai onko alvikoodit? Tuleeko nämä ohjelmistotoimittajalta vai pitääkö ne itse perustaa? Sitten tärkeä asia, tarjoako oma ohjelmistotoimittaja massamuuntoja
vaikka avoimiin tarjouksiin, laskuttamattomiin tuotteisiin ja palveluihin, sopimuslaskutuseriin, vai pitääkö ne muuttaa käsin? Miten nämä uudet desimaalialveversiot saadaan ja koska ja näin, ja mikä integraatiossa muuttuu? Nämä on sellaisia esimerkkejä. Ja tämä aineisto sinällään tätä tulee nauhoitteena, niin mutta nämä samat asiat löytyy niiden linkkien kautta tulevista artikkeleista myöskin pitkälti. Eli tätähän alvia käsitellään hyvin monentyyppisissä ohjelmistoissa, niin kuin siellä on CRM, ERP, siellä on, sitä on kuitenkin tuoterekisterissä, asiakasrekisteri voi olla asiakkaan takana oletusalveja, pitkälti kyllä enemmänkin ulkomaan asiakkaan nolla-alveja, mutta saattaa jostain teknisestä syystä olla vaikka se 24 kotimaan asiakkaiden takana, jos järjestelmä on jostain edellyttänyt. Sitten siellä on varastotarjouksia, tilauksia, tilausvahvistuksen laskutusta, kaikenlaista täällä, eli kaikki nämä pitäisi käydä läpi. Ja kohteitahan siellä on sitten tuollakin arvonlisäverokannat, koodit, tuoterekisterit, asiakkaat, hinnastot, laskuttamattomat tilaukset, matkalaskun kullanhinnat, kirjanpidon tilit, jos mennään tilikohtaisilla tai alvikantakohtaisilla tileillä, ja sitten ihan lomakkeet, ja tietysti verkkolasku tärkeänä asiana. Luen kiitos, verkkolaskussa sinällään ilmeisestikin ihan 1.2. alkaen ollut valmiudet tähän, mutta tukeeksi sitten oma ohjelmistus sitä tuottamista, niin se on sitten asia, mikä tietysti pitää tarkistaa. Näin. Suosittelisin tässä tekemään tällaista, ja tähänkin löytyy sitten malli sieltä linkeistä. Nämä on tietysti, on taiteellisesti lahjaton, niin tämmöisiä karvalakkiversioita, miten näitä voisi dokumentoida. Mun mielestä isompi yritys, tilitoimisto, kannattaa dokumentoida tässä nyt nämä järjestelmät, keltä on, mihin tarkoitukseen, onko alvi, miten desimaalit, kumpi käyttää tilitoimisto vai asiakas vastaa ylläpidosta, miten alvi käsitellään, miten saadaanko automaatiota alvin muuntoon näihin laskuttamattomiin tapahtumiin ja muihin vastaaviin, ja samalla tavalla sitten liittymistä, että minkä järjestelmien välillä, mihin käyttötarkoitukseen, onko alvia, miten desimaalit, mikä sen liittymän toiminta on, että esimerkiksi onko tämä liittymä täysin automatisoitu, reaaliaikainen, vai onko niin, että vaikka laskuttaja painaa nappia, että siirrä taloushallinto, ja sitten se bumps siirtää ne sinne, jolloin voidaan sitten manuaalisesti hallita sitä siirtosykliä, jos se jostain syystä liittymä ei tue sitä, että viedään kahden alvikannan tapahtumia vaikka samaan aikaan. Tämän tyyppisiä. Ja miten alvikäsittely tuossa liittymässä menee, mitä muuta huomioitavaa siinä on. Ja tuossa vielä koosten näistä kirjoituksista. Mä lyhyesti esittelen nämä. Nämä on musta, sanotaan, että parhaamme ollaan yritetty ja pistetty eforttia tähän. Tuossa on toi Petri Saloma yleinen artikkeli, joka on tosi, tosi hieno ja kattava tästä nousuun liittyvistä niin kuin substanssikysymyksistä. Sitten toinen Petrin artikkeli, missä on koulutuksissa esiin nousta käytännön kysymyksiä, hän vastaa niihin, ne on erinomaisen havainnollisia. Sitten tuossa on mun kirjoitus, mikä käsittelee tätä samaa tematiikkaa, mitä mä oon tässä höpissyt, eli miten tämä viedään sitten käytäntöön. Ja sitten me ollaan tehty kollegani Markun kanssa tämmöistä muistilistaa, tsekkilistaa korotusta varten ja sitten pohjaa ohjelmistoliittymäkohtaisen dokumentointia varten. Nämä on kaikki siellä maksutta hyödynnettävissä. Mutta hei, nyt mä oon aikani käyttänyt ja päästetään seuraava puhuja ääneen, ja ei voi muuta kuin toivottaa tsemppejä teille, että kiireiset ajat on edessä ja haasteellista, että koittakaa jaksaa.